Huippu nähdä, kun yleensä Jani on se kännissä ja mikä on sille ihan selvä. Yllättävän selvähän toi Jani nyt. Niin, sitä mä just Yleensä on toisinpäin. Yleensä sammuu saatana jo ennen Niin, saatana rastaan ja teteen Mika ei ole ikinä tuossa kunnossa, ikinä. Mika on aina ollut silleen selvä ja se on silleen, että joo, ja niinkin on noin kännissä. Nyt se on ite kännissä. Nukkuu yleensä ennen rastaan teitä puolia, eikä pää nouse ennen kuin on kotiin. Niinpä. No sehän on normaali. Olisikin jutellut koko matkalla. Niin, eikö outo? Harjoituksen puute. Mutta hei, Ootko sä harjoitellut liikaa? kato. Mä oon juonut liikaa. Nytpä lentää, tulee kohta leeksi. Mikaalla saattaa vähän mennä. Mitä? Mulla on niitä laatta nimittäin ihan. Laittaa vaan. Ei se voi. Haluatko sä syödä jotain? Ostatteko sulle jotain? Mä voin ostaa. Anhan maksa pallaroita ja... Tuoko pizza sulle? Joo. Mikä? Kebab-pizza vai joku muu? Joo. Nyt ei varmaan maistu mikään. Ei itse kauan mennyt kaikki maista. Mä käyn kebab-pizza. Mä vein tähän kuule semmosen laatan, että ei oo nähty. No. Tuli oikeesti tietää. Se tiesi Miikun, se tunsi Katiin. Minä sanoin sille, että mehän ollaan kohta saatanossa. Sanoin, että se Virtasen aikaa. Eihän kumman. Vehän nyt sen laattu, niin lähdetään syömään. Varmaan. Ai siis apua tii, herra jumala, semmonen kova ääni. Aukti nyt nimittäin laatan. No, anna mennä. Jani, missä se Aku on töissä? Sanoppa nyt. Sillä on oma firma.